Koe, jossa on edullisesta ja ekologisesta kaasuautollista kiinnostuneelle suurperheelliselle tai muuten vain isoa kuljetuskykyä omaavaa autoa mielivälle täydellinen peli. Volkswagen Caddy Maxi TGI. Ihan alkuun tämän Volkswagen Caddy Maxin koe, johon täytyy todeta, että on todella upeaa, että löytyy myös tällainen iso, tilava, monipaikkainen perheautoversio kaasukäyttöisenä. Siitä kyllä iso plussa Volkswagenille ja maahantuojalle Keskolle, joka tuo Volkswagenit, Seatit ja Audit maahan ja satsaa myös sitten tällä puolella tähän kaasuautoiluun. Tämä Caddyhän on valtavan kokoinen laiva. Täältä löytyy 7 kunnon kokoista paikkaa ja lisäksi vielä 7. ja 6. eli viimeisen 3. penkkirivin takaa iso tavaratila. Ja tarvittaessa sitten voi vähän kääntää noita istuimia sivuun ja saadaan sitten enemmän tavaroille kuljetustilaa. Caddy on autona sellainen, että tämä on hyötypuoleen tehty ajoneuvo, pakettiautopohjainen, mutta silti ajettavuuteen on satsattu, eli tällä autolla on mukava, miellyttävä ajaa. Ja se on kyllä positiivista. Ennen nämä työkalut oli vähän sellaisia karumpia, mutta eivät ole kyllä enää. Oikeastaan ainoa asia, josta vähän huomaa, että tämmöinen työhyötykäyttöpuoli on taustalla, niin on, että jonkun verran tämä korkea tila tuo sitten tiettyä kaiutunnetta tänne sisätiloihin. Ja sitten ehkä tuollaista niinku suhinaa, tuulen suhinaa johtuen korkeasta pinnasta, niin tulee tänne ohjaamoon ehkä henkilöautoa vähän enemmän. Mutta esimerkiksi rengasmeteli, johtuen tietysti laadukkaista hyvistä renkaista, niin on aika maltillista jopa täällä Suomen karkeilla asfalttipinnoilla. 1.4 litrainen TSI bensaturbomoottori tarjoaa aika kivan kulun tälle Caddylle niin perusmoodissa, eli sillä että ajaa rauhallisesti perusperheajoa. Mitään reservejä ei löydy, eli siinä mielessä iso koko ja paino vaikuttaa, eli ei ole mikään sellainen ohitteluauto, mutta tarvittaessa konetta kutittelemalla ja hakemalla sieltä ne niin kuin kaikki mahdolliset reservit käyttöön, niin voi myös lähteä ohitustilanteisiin. Itse ottaisin kyllä ehdottomasti tämän Caddy Maxin tällä kaasukäytöllä ja 1.4 litraisella TGI-moottorilla, eli kaasukäyttöisellä moottorilla 110 hevosvoimaisella DSG-vaihtoehtoisella varustettuna. Ehdottoman hieno varuste tällaiseen isoon perheautoon. On niin paljon helpompaa, mukavampaa ajella DSG-automaattivaihteiston kanssa, kun vaihdella manuaalivaihteita, vaikka manuaalivaihteiden vaihtaminenkin on varsin kevyttä, kytkin on kevyt toiminen ja vaihteet loksattelee todella mukavasti, kevyesti, huomattavasti paikoilleen. Ajan suomalaisella biokaasulla.